iltapäivää kaikille täältä Peräkylän mettikosta. Joo, tällä videolla olisi ohjelmassa syöttöolkipaalien haku. Kupuroitti. Niin, tällä hetkellä tällä kertaa haetaan musta muutaman kilometrin päästä 2020 vuonna paalattuja syöttöolkia. Niitä oliko siellä 16 vai 15 paalia, eli se on tollanen 1-2 kerroksinen kuorma. Olen samalta pellolta hakenut 2-1 vuoden ykkössadon paaliakin. 1-1 kerroksinen, 1-2 kerroksinen. Mulla on pari palta siinä vielä kyytis, mutta ostetaan ne tuo pari palta veen tuonne appehentekopaikalle. Imekettä se lykkii pikkuisen niinku kuvaruutu kertaa. Otetaanpa ne pois. Ja nuo on nyt sääs olisi sitten tyhjättynäkin sormen napsusta. Mulla on nyt nää vanhaat vehille käytössä. Otin nää nyt sen takia, kun teki mieli. Näitä on käytetty viime juhannuksena viimeksi. Se mistä mulla on ventillä se keruuvideo. Ajattelin ottaa ne kasvaa kiinni. Silmä vei todella konoon näin kaukana. Käellä kurkot. Asko on hitaasti, kun ei ole painoa nostolaitteilla. Jopa tos nyt mikään. Vähän. Joo, kuvaillaan lisää, kun mä oon tossa pellolle menossa. No nuo. Tässä nyt ollaan kääntymässäkin jo peltotielle. Imekettä on vähän tullut. Eilen oli satana kauhia myräkkä, mutta aurinkoinen keli muuten, mutta tänään tullaan lunta. Ruotiin. Rönnyä postilaatikkoon. Nelikko päälle. Tältä pellolta ei taidakaan. Olen miettinyt oikein pitkin päivä, että onko nyt yhden annetta videota otettu tältä pellolta, mutta ei perkulle vielä taida olla. Nyt on ensimmäisen vuoden. Nyt taas on tällainen pikku kolmiopala. Katsotaanko mitkä. Nyt on se häntä niinku pirunpellan torikkasena. Se tuossa on toinen. Siinä on yksi olokipaali. Siinä on vähän lisää. Ensimmäiset ajoit on muuten nyt samalla kertaa, kun tämän renkaitten käännön jälkeen.
kyllä se on hyvin kulkoon. Mun yksi henkilö siellä sanookin, että on väärinpäin nuo hokkikuviot, niin sitten Ultamaallakin, jos sotaan, niin se on mennyt tuohon hokin väliin täyteen jotakin kuraa ja lähtee vetopitoon. Se on kumminkin, kun tällä jotain kynnetyllä maalla, niin tähän on olemassa ne pari pyöräkkiä. Jotenkin. Mä ajattelin, että itse taas olisi täysmääräysvalta, niin sitten kun ne on vaihtaa nuo renkat, niin laittaisi pari pyöräksi ne mua, mitkä nyt on edessä, laittaa etupari pyöräkkiä. Se on, että minkä takia ei kääntänyt pelkkiä kummia siinä, vaan olisi ollut vanteet niin samoissa renkaisissa. Meillä ei ole sellaista rengaskonetta itsellä siellä yksi mies, sitä kävi kysymässä. Siinä sulle vastaus. Mutta joo. Mä rupeen nyt lapioimahan myttyjä kyyttiin. Katsotaan mitä siitä tulee. Joo, nythän se olisi... Hännät olisi laitettu tonne sisälle ja letku kiinni. Lähdetään ajamaan kotiin päin. Otetaan tämä. Minkään vittu, mä tän kameran. Tää se siihen. Siitä näkyy hyvin. Täällä ei lunta ole kauheasti, mutta hyvin tää pääsee. Tuo soratien pätkä, niin se on ollut ihan sulaa tossa. Pari tuntia sitten vaan jakan kuormatta, kun on tullut lunta. Vähän sopimaan. Mutta kun sitä on pitkä, että mä menen autoskin. Timanttiseen paikkaan, se olisi mun 400 YouTube-video samalla. Toivottavasti ei ole mitään ylimääräistä tässä perillä. Oikealla puolella olevalla pellolla ja vierreisellä olevalla.
Mutta joo, mä tulin nyt teleporttasin tänne tontille ja puretahan tää kuorma. Tulis tää video sitten siinä. Nythän ne paalit on sitten hoidettu jolloinkin 8:30 illalle. Täällä oli nyt tällainen video. Kiitti kaikille, kun katsoi. Mennään erään ensi videossa. Se olisi